Moikka! Siitä on nyt joku puolisen vuotta, kun minä olen viimeksi tehnyt tämmöisen elämäntilapäivityksen. Ja koska mun elämäntilanne on tietyllä tavalla muuttunut nyt viime aikoina, niin minä ajattelin, että nyt on hyvä hetki kuvata tämmönen uusi video. Ideana tässä on tosiaan se, että minä kerron ihan vaan, että mitä mulle kuuluu, millaista mun elämä tällä hetkellä on. Eli sillä edellisellä elämäntilapäivitysvideolla minä kerroin siitä, että minä sain tämän vuoden helmikuussa töitä OP-ryhmän tämmöisestä kehitysyksiköstä. Siellä minä toimin Pivon somevastaavana. Ja jos joku ei tiedä mikä Pivo on, niin se on OPn tämmönen vähän niinku mobiilipankkisovellus. Pivolla minä olen esimerkiksi kirjoittanut somepäivityksiä, ottanut kuvia, kuvannut videoita, editoinut videoita. Minä olen ollut tuosta työstä ihan älyttömän onnellinen. Minä en olisi niinku ikinä uskonut, miten se työ voi muuttaa ja antaa itsevarmuutta, ja minä olen oppinut ihan älyttömän paljon, mutta vaikka se työ oli niinku periaatteessa mun unelmien työ, silti veri veti mua aloittamaan näiden YouTube-videoiden tekemisen. Loppukesästä minä yhtäkkiä tajusin, että miksi minä en tekisi sitä some-sisällön tuottoa tavallaan itselleni. Ja parin kuukauden harkinnan jälkeen mie tein yhden mun elämän vaikeimmista ja isoimmista päätöksistä. Mie irtisanouduin sieltä OPlta. Oikeesti mie niinku tajuan, että tää on totta. Ja kun ihmiset kysyy, että no mihin firmaan siihen meet, niin mie sanoin, että he, en mihinkään. Mie alan tekee YouTube-videoita. Ja tuo kuulostaa niin tyhmältä, vaikka mun vanhemmatkin oli vähän silleen, lopetit työt pankissa, että sä voit kuvata itsestäsi videoita. Tää vaan on tällä hetkellä se, mitä mie haluan tehdä. Ja mun pahin pelko on aina ollut se, että mie yhtäkkiä herään vanhana ja tajuan, että ei hitto, että olisi pitänyt tehdä enemmän asioita, olisi pitänyt uskaltaa, olisi pitänyt vaan olla pokkaa enemmän. Mie ennen olin semmonen ihminen, mie ajattelin, että pitää jotenkin aina mennä niiden kaavojen mukaan. Tavallaan, että ei saisi niinku liikaa kuunnella sitä sydämen ääntä. Mutta nyt mulla on tullut semmonen olo, että ihan oikeesti, jos jotakin asiaa tarpeeksi haluaa, niin se voi ihan hyvin olla mahdollista. Ja just, että kun minä olen 24, nyt tässä vaiheessa kuitenkin pystyy vielä ottaa tämmöisiä riskejä ja kokeilemaan uusia asioita. Ei ole vielä niinku perhettä tai asuntolainaa tai mitään tämmöistä. Työ on loppujen lopuksi niin valtavan iso osa meidän elämää. Me käytetään siihen ihan älyttömästi aikaa. Onko se teidän tuleva työ tai nykyinen työ oikeasti niin semmonen, että se tekee teidät onnelliseksi. Koska ei ole mitään järkeä olla semmosessa työpaikassa, joka ei anna sulle mitään muuta kuin rahaa. Se on mun mielipide. Halleluja! Nyt mä lopetan tämän paasauksen. Tästä lähtien mie tuun tosiaan tekemään enemmän videoita. Mie pystyn tekemään ehkä vähän sille aidompia videoita, näyttämään enemmän sitä mun arkea ja mun sisimpää, koska aikaisemmin mie oon aina miettinyt, vaikka mie en edusta mun työpaikkaa, niin silti kuitenkin edustat. Ja nyt tavallaan mie pystyn olemaan omana ittenäni täällä, kertomaan kaiken mitä mie haluan, ja ei tarvitse niinku miettiä, että no mitä tää tekee niinku mun työpaikan maineelle tai sille. Okei, en mie oo perseilemässä täällä, mutta ehkä ymmärrätte mitä mie tarkoitan. Oikeesti tuntuu niin hyvältä, kun sai sanottua tuo ääneen, kun minä oon jotenkin hulluna pidätellyt sitä, enkä ole kovin monelle sille ehkä vielä kertonut tuosta, mutta siinä edellisellä videolla minä kerroin myöskin, että minä olen tosiaan muuttanut silloin 20-vuotiaana tänne Ouluun ja aloittanut yliopistossa opiskeleen. Minä myöskin menin sanomaan, että mun tavoite on valmistua nyt jouluun mennessä. No, totta kai. Kaikkien näiden videojuttujen ja töiden takia mulla on taas vähän viivästynyt nämä opinnot. Minä luultavasti valmistun vasta niin kevään puolella. Mutta tavallaan tää on ollut myös tietosta, koska minä haluan keskittyä siihen, mikä mulle ja mun uralle on nyt hedelmällisintä. Ja tällä hetkellä se ei vaan valitettavasti ole se, että minä stressaan niistä kursseista. Mulla on tosiaan siis näin vähän jäljellä, että minä saan kandin paperit ulos tuolta suomen kielen linjalta. Sormet ristiin, ehkä se tapahtuu tässä ensi keväänä. Parisuhteessa menee tosi hyvin. Mie oon ihan super onnellinen. 3 vuoden seurustelun jälkeen on jotenkin ihanaa, miten suhteesta tulee semmonen tasapainoinen ja se luottamus on niin erilaista kuin silloin alkuvaiheessa. Vaikka niin en näistä jutuista hirveästi halua täällä YouTubessa puhua, niin voin sanoa, että olen edelleen hyvin rakastunut. Ja nyt lauantaina, kun tämä elämäntilapäivitys 2 video tulee YouTubeen, me ollaan tosiaan just lentämässä sinne Costa Ricaan. Me tullaan takaisin 4.12. ja sitä ennen muuta tulee 2-3 videota, jotka on ajastettu.
juttuja. Mulla on joulukuussa vielä vähän noita opiskelujuttuja ja sit mun pitää alkaa pikkuhiljaa oikeasti työstää tätä mun YouTube-asiaa, perustaa ehkä toiminimi ja kaikkea tuommoista hauskaa. Oli tosi ihana kertoa näistä nyt vihdoinkin teille. Kiitos paljon kun kuuntelit mun avautumista ja edelleenkin pakko olla vaan tosi kiitollinen niin kuin teistä kaikista, jotka katsoo näitä mun videoita. Ilman teitä en mie ois ikinä pystynyt tekemään tämmöstä isoa päätöstä mun elämää. Painahan peukku ylös tälle videolle, jos tuntuu siltä, että tykkäsit. Kiitos paljon kun jaksoit kuunnella näitä mun horinoita ja jorinoita ja kiitos kun sain avautua teille. Moikka!